Kyllä me varmaan aloitamme nyt. Ja katsotaan, tämä lähtee vähän niin kuin tälleen kokeilemaan. Mä en ihan tarkkaan tiedä, miten tässä tämä paras balanssi muodostuu, niin että kuuluu myös tämä kitara. On paljon sanottavaa, niin mennään suoraan asiaan. Kaikessa on kyse värähtelystä. Äänihuulet värähtelee, kieli värähtelee. Värähtely saa aikaan toista värähtelyä ilmassa, sitä kutsutaan resonanssiksi. Yksi asia värähtelee ja sitten toinen alkaa värähtelemään. On kyse resonanssista. Ilma alkaa värähdellä, muodostuu siis ilmanpaineaaltoja. Kuulimme aiemmin päivällä vähän aaltojen liikkeestä. Ja tulee uusia resonansseja, ilmanpaineaallot osuvat tärykalvoihin ja aivot lähtevät tulkitsemaan näitä ilmanpaineen vaihteluita, ilmanpaineaaltoja. Kitaran kieli värähtelee, äänihuulet värähtelee, värähtelyt törmää toisiinsa, muodostuu interferenssiaaltoja. Aallot kumoaa toisiaan, aallot vahvistaa toisiaan ja muodostuu eri lailla epäsäännöllisiä ilmanpaineaaltoja. Ja mikä on täysin hämmästyttävää, niin on se, että teidän korviinne tulee jokseenkin samankaltaiset, siis yhdet yksittäiset laulut. Ja sen jälkeen teidän aivot tekee jotain täysin käsittämätöntä. Ne tästä niin kuin interferenssiaallosta onnistuu poimimaan kitaran äänen erikseen, laulun äänet erikseen, ne pystyy tulkitsemaan sanoja, ne lähtee hakemaan merkityksiä. Ja ne pystyy tekemään vielä paljon monimutkaisempia asioita, vielä hurjan paljon monimutkaisempia interferenssiaaltoja tulkitsemaan. Niin kuin tässä myöhemmin kuullaan sitten, kun päästetään Risto ja Jukka ääneen. No niin, eli on kyse värähtelystä, on kyse resonanssista, on kyse interferenssiaalloista. Kieli ja äänihuulet eivät ole ainoa asia, jotka värähtelee. Myös laulun tekijä värähtelee tehdessään laulua. Laulun tekijä lähtee liikkeelle jostain asiasta. Se on yleensä joku aihe esimerkiksi, jokin mitä hän haluaa sanoa. Ja hän lähtee sitä asiasta liikkeelle ja sitten hän niin luo jotakin, mitä se nyt sitten ikinä onkaan. Sitten hän palaa takaisin siihen aiheeseen ja hakee sitä resonanssia. Millä lailla nämä asiat soi yhteen. Se mitä minä äsken tein ja sitten se asia, mistä mä lähdin liikkeelle. Yleensä aihe, se voi olla jotain muutakin. Ja laulun tekijä hakee jonkinlaista hyvänlaatuista resonanssia siihen niin kuin lähtökohdan, eli aiheen ja siihen laulun välille, jotta ne sois jotenkin jollain lailla samalla tavalla resonoisivat keskenään. Laulan teille oman lauluni. Tämän kappaleen nimi on Stirner Tango. Se on lähtenyt liikkeelle proto-anarkistisen filosofi Max Stirnerin teksteistä ja sitten siihen nyt on tietysti sekoittunut paljon kaikenlaista muutakin, mitä tällainen amatöörilaulaja ja lauluntekijä yksi päässänsä miettii. No niin, mutta Stirner Tangosta tosiaan lähdetään liikkeelle. Katsotaan, miten tää lähtee. Oi vapaa kauppasopimus, soi ihmisoikeus, soi ainoa oikea uskomus, soi vapaus. Oi vapaa kauppasopimus, soi viime vuosituhannen suuri puhallus. Minne on ruumiisi kahlittu yötä päivää, kenenkä pahnolla pidät majas? Milläpä muhjulla tylsytät pääsi säilää, kenenkä kynällä piirrät rajas? Mittaappa kellon kanssa, kenelle oikein kuulut, keidenkä sanat määrää arvosi. Kuka täällä on hullu ja mistä olet tullut, millä viivaimella mittaat kallosi? Oi vapaus, oi vapaa kauppasopimus, oi ihmisoikeus, oi ainoa oikea uskomus, oi vapaus. Oi vapaa kauppasopimus, oi viime vuosituhannen suurin puhallus. Missä on se ihminen, jolla on se oikeus? Missä on se eläin, jolla on liha? Munan tekee kananen, eikä suinkaan soikeus. Täs vois natsikortti missä ihan. Jos tahdot etsi Jumalaa kirjoista tai suista vaan, tiedä, että hänellä on hyvät bosonit.
Omenoita syödäksesi löydät omenapuista. Tässä alkaa ruumis loppuu robotit. Oi vapaa kauppasopimus, oi ihmisoikeus, oi ainoa oikea uskous. Oi vapaa kauppasopimus, oi viime vuosituhannen suurin puhallus. Kiitos. On siis tosiaan värähtelyä, on resonanssia, on interferenssiaaltoja. Sitten tapahtuu skandaali. Lauluntekijä ymmärtää sen, että se lähtökohta, eli aihe, mistä hän on lähtenyt liikkeelle, se on peittynyt. Koska kun hän lähtee aiheesta liikkeelle, tulee tehneeksi jotain, palaa takaisin aiheen luokse, hän ei palaakaan enää aiheen luokse. Hän palaa sen oman kokemuksensa luokse. Ja se kokemus on lähtenyt jo soimaan sen syntyvän laulun kanssa. Se on hämärtynyt. Se on saastunut. Silloin lauluntekijällä on muutamia vaihtoehtoja. Niistä yksi on se, että hän käy taistoon sitä laulua vastaan, jota hän on valmistamassa. Hän rikkoo sen tahallaan. Sen voi rikkoa monilla eri tavoilla. Voi esimerkiksi shokeerata, provosoida, voi käydä hakemassa jotain semmoisia niin kuin harhauttavia mielikuvia, jotka on riittävän vahvoja, jotta ne niin kuin harhauttaa sen laulun kuulijan pois ikään kuin sitä laulusta ja sitten ikään kuin onnistuu huijaamaan sitten sen itse asian äärellä. Muita tapoja on käyttää esimerkiksi sanoja, säveliä tahallisen kömpelösti, jolloin se niin kuin tavallaan niin kuin, sekin niin kuin harhauttaa sen kuulijan pois sitä laulusta ja kohti jotain muuta. Ja yksi mahdollisuus on myös vyöryttää erilaisia niin kuin mielikuvia niin paljon, että se kuulija ei enää tiedä, mistä oikeastaan puhutaan. Ja näin ehkä harhautuu sitten tavallaan se itse asian äärelle. Toivottavasti. Ainakin käy niin, että se itse asia ei pääse samalla lailla saastumaan ikään kuin sen laulun tekijän kannalta. Mitä mun pitikään laulaa tässä kohtaa? Ai niin, joo. Sitten tulee tämmönen kappale, jonka nimi on Joskus jossain. Joskus jossain voi käydäkin niin, et joku katsoo suoraan silmiin. Ja silmiin katsoessaan huomaamattaan tulee sanoneeksi jotain, mitä tarkoittaa. Kiitollinen päässä, syvällä maan alla, kainalaiva rannasta irtoaa. Olohuoneen ikkunasta isä veti poikaa, kyynel silmässä valo 11. Kyynällä paperiin ja poskea lasten pistekirjoituksella pullopostiviestiin. Hiljaisena iltana villapaidan sisään, satamassa Titanicia vartoo. Joskus jossain joku tuskaa huutaa, älä mene piiloon puunta, vaan suuntaa äänen suuntaan. Älä siksi, et ryhtyisit sankariksi, vaan esimerkiksi tullaksesi omalle paikallesi, hei. Ja se on ihme. Viitotien päässä, syvällä maan alla, kainalaiva rannasta irtoaa. Olohuoneen ikkunasta isä veli poikaa, kyynelsimmässä apollo 11. Kynällä paperiin ja poskea lasten pistekirjoituksella pullopostiviestiin. Hiljaisena iltana villapaidan sisään, satamassa Titanicia vartoo. Minne oli Odysseus matkalla silloin, minne päätyi ja miksi ei jäänyt? Äiti Teresa tähdytöntä taivasta illoin antaa monsuunin koskettaa, Sonnen on välyjen välistä, katsoo kuinka maailma käy yhä uusiin sotiin. Päätän se tiukemmin tyynyllä painaa kysyn, ja jos mä pääsisin kotiin.
band. No niin, hyvä. On siis tosiaan ensin resonanssi. Asiat värähtelee jollain lailla samalla lailla. No sitten on tämä taistelu. Sanoisinko leikillisesti dissonanssi. Asiat niin kuin soi ja riitelee, tulee riitasointu. On vielä yksi vaihtoehto. Ja se vaihtoehto on se, että tosiaan tähän niin kuin, laulunteon hermeneuttisen prosessin pettynyt lauluntekijä päättääkin tehdä niin kuin aselevon sanojen ja sävelten kanssa. Mutta sen sijaan, että yrittäisi ikään kuin niillä sanoilla ja sävelillä ilmaista jotain aihetta, niin lauluntekijä tekeekin niin, että hän sanoista ja sävelistä kunoo mahdollisimman ohkaisen harson, sitten laskee sen, niin kuin sen aiheen päälle, jotta se aihe voisi sieltä niin kuin sen harson alta, se on niin ohkainen, että se painuu siihen pinnalle ja sitten sen asian muoto sieltä jotenkin erottuu. Ilman, että penetroiva katse pääsee sitä läpistämään ja tahraamaan. Seuraavaksi laulan oman kappaleeni nimeltä Ultra. Katsotaan nyt. Tämä on sellainen kappale, missä on tämä tyypillinen sormien tarina on erittäin suuresti haitaksi. Katsotaan, miten tämä lähtee liikkeelle. Olkaa armollisia. Intergalaktisen urakointiyrityksen pressut koristavat avaruutta jossain. Andromedan ulkolaidoilla on huolehdittava ennakkomaksuista. Viemäröintisuunnitelmat, kierrätys ja maisemointi, huoltoyhtiösopimus ja aikanaan ruoantuotantoon liittyvät yksityiskohdat. Ystäväni, me rakennetaan kaukana tuolla uutta kotia. Ystäväni, se on täällä jo kohtaa. Se on pian jo arkea, mut nyt vielä kasalikiarvo ja observatorio näyttöruudulla. Kuinka kaukaiselta tuntuukaan se hetki, kun annoimme määräyksen. Kuinka kauas käskyvallastamme rakentaminen onkaan edennyt. Observatorion hämärissä pääinsinöörit tahtoisi esitellä meille radioteleskoopin avulla töiden etenemistä. Säkenöivät sähkömagneettiset säteet syöksähtävät syvään etäisyyden virkaa toimittavaan pimeyteen. Ystäväni, me rakennetaan kaukana tuolla uutta kotia. Ystäväni, nyt jo valmistuu tuolla jossain uusi maailma.
Simi. Sanoin, että laulaja niin kun värähtelee sen niin kun aiheen ja laulun välille. Ja näin onkin. Se on totta. Se on hermeneuttinen käy. Aaltoliikettä. Sitten laulun tekijälle tulee mieleen tällainen utelias kysymys. Että kun hän yleensä aloittaa tämän kehän sieltä aiheesta, käy laulun luona ja etenee kohti sitä laulua, eipä hän voisi aloittaa sen kehän jostain toisesta kohtaa. Ja niin laulun tekijä päättää tehdä tieteellisen kokeen, eksperimentin. Hän aloittaa sen kehän toisesta kohdasta. Tarkemmin sanottuna hän huomaa keski-iän lähestyessä kevään vaikuttavan hänen kerta kerraltaan entistä voimakkaammin, erityisesti tuomenkukkien tuoksun. Tuomenkukkien tuoksu, sehän voisi olla metafora jollekin asialle. En tiedä mille, mutta jollekin. Ja niin lauluntekijä aloittaa prosessin ja katsoo, että mitä tapahtuu. Seuraavaksi tuomenkukkia. Sinä keväänä kun tulin tänne vartijaksi, niin ensimmäinen vankki koskaan pakeni. Vanha Alex vartioi selliosaston käytävää, muurilla muratti ja laaksossa. Tuomet kukassa. Laijapuolen mies oli tuomittu huomenna kuolemaan. Huoneesta häntä noutamaan mä tulin viimeiselle aterialle. Laijapuolen mies vain sanoi, en tarvinnut ruokaa, mutta viimeiseksi päiväkseni tuokaa selliini tuomenkukkia. Kova iski nyrkkiä seinään. Alex naurun kourissa kiemursin. Aamulla tultuamme miestä noutamaan. Sellin punkka pedattuna. Pöytä tyhjä, kirjat poissa. Seinät peittyneet sankkaan metsään. Tuomenkukkia. Kamaran kohduista turpeen tuoksu tuli. Muurien murtumista muratti murisee. Muurien murtumista muratti murisee. Siitä on jo vuosia, ja huomenna oma tuomioni pannaan viimein täytäntöön. Siis kuule nuori vartija, voisitko tuoda mulle vuorostas Laaksosta oksan täyden tuomenkukkia?
Kiitos. Joo. Se oli oikeastaan tämä niin kuin varsinainen matka. Nyt tulee päätösnumeroksi tulee tämmöinen täysin irrallinen juttu ennen kuin päästetään Risto ja Jukka ääneen. Halusin laulaa sotaa vastaan, koska nähdäkseni se on jokaisen ihmisen velvollisuus näinä päivinä. Ja innostuin nyt tulee siis ainoa lainalaulu tässä mun setissäni. Tämä on suomalaisen melodisen metallisen hardcore punk-yhtyeen Abduction kappale. Heidän viimeiseksi jääneeltä levyltään, jos suomalainen niin punk-historia ei ole tuttu, niin Abduction on epäilemättä yksi keskeisimpiä tämän vuosituhannen yhtyeitä, varsinkin täällä melodisen hardcoren saralla. Heidän viimeiseksi jäänyt levy reilun 10 vuoden takaa, niin oli tällainen, missä he niin sanotusti haistattivat pitkät kaikille omille faneille ja tekivät sellaista musiikkia, mitä kukaan ei odottanut. He teki pastisseja niin kuin 80-luvun punk-biiseistä. Ei siis komereita, vaan siis niin pastisseja, eli omia kappaleita, mutta omien vanhojen suosikkibändiensä tyylillä. Tämä on siltä levyltä sinkkulohkaisu Saman meren rannalla. Ja tosiaan tämmöisen universaalin ekumenian hengessä minä, joka olen siis kristitty henkilö, niin laulan ateistin sanoilla niin kuin tämmöistä uskonnollisesti perusteltua sodankäyntiä vastaan. Ja alkutekstissä on mainittu pelkästään Allah, mutta viimeisimpien tapahtumien valossa olen lisännyt sinne myös Jahveen. Uskon, että Mikko Suikkanen hän arvostaisi tätä pitää edettää ainakin tässä kohtaa. Itse näin niin kirjanuskontojen edustajana ajattelen, että samasta kaverista on kyse, mutta samalla kaverilla on monta nimeä. No niin, katsotaan, mä muistan, kun mä nämä soinnut nyt ihan oikein ja sanoista puhumattakaan, tässä tulee tekstiä aika nopealla tahdilla. Piirtävät ruumiinen kuvia, missä tulevaisuus on vain sarja toiveunia, missä hautajaiset ovat arjen kansakuvia, siellä kuolleiden kuullaan näin laulavan, kun kuuluu laukaus yössä, onko hyvä paimen työssä ja ketä Allah silloin rakastaa. Kulkeeko tieto ylös asti? Eikö syntien painolasti pitänyt heidän kanssaan jakaa? Siellä missä jätevuoret tarjoavat evannon, missä taivas itkee happusadetta jos onni on, missä meri täytyis pestä vuoriakkaa kallion, siellä kuolleiden metsien kuullaan näin laulavan, kun kuuluu laukaus yössä! Onko hyvä paimen työssä ja ketä Jahve silloin rakastaa? Kulkeeko tieto ylös asti, eikö syntien painolasti pitänyt heidän kanssaan jakaa? Onko hyvä paimen työssä ja ketä Allah silloin rakastaa? Kulkeeko tieto ylös asti, eikö syntien painolasti pitänyt heidän kanssaan jakaa? Kiitos kovasti. Tosiaan aivan pienen hetken päästä lavalle astuvat mä en saanut sanoa kuulemma, että kirjailijasuuruudet. No, Jukka Viikilä ja Risto Oikarinen joka tapauksessa. Ja saamme jonkinlaista noise jatsia ja kuulemme jotain yllättävää.
saa nähdä mitä tapahtuu.